Ensimmäinen lähtö. Lähtöauto on liikkeellä. Keskiviikkoilla kaksi avaa kaksivuotislähtö. Ryhmä ja kaksi lämmiverisille 2020 metriä käsiohjelman mukaisen ajetaan. Toto TVkin näyttää olevan jälleen kuvissa ja hyvä niin. Startti Runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, keskeltä kiihtyy kovaa neljää, Lara Boko hakee johtopaikkaa, sille vastaa sisällä kaksi Kyle Webb, kolmantena kohti Kaaretta yksi Silverado Vaania, neljäntenä viisi Phantom Factoristen kolme, että sen kun kärjessä saetaan kilpaa. Kaksi Kailu Eppi Jarmosaarella Saarella ja neljä Lara Boko oli koivunen painaa rinnalla päälle. Nyt Jarmosaarella Saarella siellä kuitenkin näyttäisi tuon johtopaikan olevan luovuttamassa numero neljä Lara Boko, joka hankkii veto kaksi kaksivuotis lähdössä, kun ensimmäinen takasuora raukeaa. Kolmantena seuraa yksi Silverado Vania, neljäntenä viisi Phantom Factor viidentenä kolmenettes ensio. Avauspuolikas, 15.8 puolitoista kierrostaan matkaa maaliin kaksivuotis lähdössä, jossa mennään nyt jono muodostelmassa. Tätä jonoa johtaa neljä Lara Boko Olli Koivonen. Häniltä nostaa viidennestä sisältä samalta toiselle kolmen, että sen Nurmonen ohjastaa. Johtava seuraa kaksi Kyle Webb Jarmo Saarella. Kolmas sisällä yksi Silverado Vaania, Riina Rekilä. Porkan päättää viisi Phantom Factor Ari Moellanen vaihtaa samalla toiseen ulos. Vauhtiavauksen jälkeen tasoittunut neljällä Raboko Olli Koivonen tuo vauhdin keulassa säätelee. Toista rataa vetää kolmenettes Enzio, Ensio. Johtava seuraa kaksi Kyle Webb. Toisessa ulkona viisi Phantom Factor. Tonni täyttyy. Etu suoralla aikaan 20,4. Viidentenä tässä viisi, tai kaksi on numero yksi Silver Vania. Viimeinen kerros on käynnistynyt. 4 Lara Boko johtaa, 3 Nette Sensi on sen kupealla, johtava seuraa 2 Kyle Webbe, 3 sisällä 1 Silverado Wania ja toisessa ulkona jatkaa 5 Phantom Factor. Odottavissa tunnelmissa kaarutaan viimeistä kertaa kohti takasuoraa, kun neljä Lara Boko. Yksi startti ja yksi voitto uralla johtaa. Kolmenette sen sijaan puolittain ulkopuolella haki hieman rytmiä tuossa kaarteen lopussa. Tulee nyt jälleen johtohevosen ulkopuolelle. Viisi Phantom Factory jatkaa toisessa ulkona. Kolmas puolikas 19,8. Johtavan takana kaksi Kyle Webb pussissa, kolmas sisällä on yksi Silverado kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. Joko sinne johdottaa neljä Lara Boko, oli Koivunen, kolme sen puolittain sen ulkopuolella, viisi Phantom Factor odottelee kirimerkkiä toisessa ulkona, kaksi Kyle Webb on johtavan takana, kirilukut täysin ummessa, Kol- viidentenä seuraa yksi Silverado Kaksi vuotiaat kaartumassa Vermoorena loppu suoralle neljä Lara Boko jatkaa kärjessä. Kolme nette sensio tulee toista. Nyt kääntää kolmannelle hyökkäykseen viisi Phantom Factor. Johtava takana kirjatila tuumassa numero kaksi Kyle Webb, samoin toisessa ulkona yksi Silver Adovania. Ja neljä Lara Boko hallitsee ja hallitsee näköjään helposti maaliin saakka. Kolme nette sensio kakkonen, kolmanneksi kaksi Kyle Webb, neljä Lara Boko. Päätöspuolikas ensimmäiseen lähtöön aikaan 15,7, 10 minuuttia, aikaa lähdön kaksi esittelyyn. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan neljän Lara Boko oli koivunen 18 8. Etusuoralla esittäytymässä keskiviikkoilainen ensimmäinen voittaja, kaksivuotislähdön nimiinsä vie nyt numero neljä Lara Boko. Oraviston talli Oy Nokialta omistaa, Tauno Hyrjäinen valmentaa ja Olli Koivunen ohjasti toisen voiton uran toisessa startissa tälle kaksivuotiaalle tammalle 100 prosenttista työtä tähän asti. Lämpimät onnittelut. 18.8 uudet ennätyslukemat.